Terve. Täällä lastenkatedraalissa on nyt menossa meillä pääsiäinen. Haluaisitko kuulla lisää? Mitä tässä oikein tapahtuu? Täällä Jeesus ratsastaa Jerusalemiin pääsiäisjuhlia varten. Ihmiset ajatteli, että Jeesus on kuningas ja kaikki juoksi sitä vastaan ja laittoi palmun oksia ja vaatteita tielle ja huusi hoosiannaa. He odotti kuningasta. Meillä täällä Suomessa, kun ei ole noita palmun oksia, niin sitä varten meillä käytetään näitä pajun oksia. Miksi tossa on leipää? Saanko mä syödä sen? Mulla on nälkä. Ei, sinä et saa syödä sitä leipää. Se leipä on siinä sitä varten, että kuten ihan viimeisellä aterialla sillä pääsiäisenä, Jeesus halusi olla yhdessä opetuslastensa kanssa. He söivät ja joivat yhdessä ja Jeesus käski muistaa joka kerran, että kun jaatte leivän ja viinin, niin minä olen teidän kanssanne. Jeesus sanoi niin. Tuo leipä on muistona meille siitä Jeesuksen viimeisestä ateriasta. Sitten Jeesus vietiin maaherran eteen ja hänet tuomittiin. Jeesus kuoli ristillä. Miksi Jeesus sitten kuoli? Se oli Jumalan suuri suunnitelma. Jeesus kuoli meidän kaikkien puolestamme, pelastakseen koko maailman. Onpas täällä kirkasta. Siinä on enkeli. Enkeli vieritti haudan äärestä suuren kiven. Jumala herätti Jeesuksen jälleen henkiin. Enkeli kertoi naisille, että ei Jeesus ole enää täällä. Miksi etsitte elävää kuolleiden joukosta? No missä se Jeesus nyt sitten on? No, Jeesus on kaikkialla. Jeesusta ei näe, mutta Jeesus on meidän kanssamme aina kun me rukoilemme ja aina silloin kun me halutaan tehdä hyvää ja auttaa toisiamme. Silloin Jeesus on meidän kanssamme.